Me oltiin hoitajan kanssa menossa hissillä ylös, kun kuulin äänen, lyö sitä, ja mä tunnen, kun mun rystyset rupee kiristyä. Mä olin just samana päivänä tullut takas Suomeen lomalta, mistä kaikki alkoi. Ahdistuneisuus, pelkotilat, paniikki. Tunne, että joku seuraa meitä. Aloin kuulee ääniä, jotka ei tullut musta. Mä olin jo ennen matkaa päättänyt jättää mun tyttöystävän, koska meidän suhde oli täynnä valhetta. Reissun jälkeen mä sanoin sen, jätän sut. Siinä samassa hetkessä mun päässä napsahti. Sitten mua vietiin psykiatriselle osastolle sairaalaan tutkittavaksi, että mikä mulla oli. Mulle todettiin psykoosi. Se aika, mitä mä olin siellä, tuntui kuin olisin sellaisen sumennon keskellä. Mun luona kävi perhettä, ystäviä ja seurakuntalaisia, jotka oli mun tukena ja rukoili mun puolesta. Mun vanhemmat toi kitaran sinne ja mä soittelin niitä samoja ylistysbiisejä, mitä olin jo nuorena seurakunnassa oppinut. Ne oli niitä ainoita valonhetkiä siinä synkkyyden keskellä, ja hoitajatkin herkistyi, kun ne kuuli mun soittavan. Mun elämäntavat ei paljon muuttunut, kun pääsin ulos sairaalasta. Mä olin jo lapsena oppinut kristilliset arvot, jotka tuntui turvalliselta, mutta en elänyt niiden mukaan. Halusin elää uskovana, mutta liian moni asia esti mua olemasta vapaa. Kävin välillä seurakunnassa vaan sen takia, koska halusin miellyttää ihmisiä. Mä tiesin sisimmässäni, että Jumala on olemassa, mutta en vielä pystynyt kääntymään hänen puoleen. Yhtenä iltana, kun olin röökillä terassilla, huokasin Jumalan puoleen. Tiedän, että oot olemassa, älä luovu mun suhteen vielä. Parin päivän päästä mä näin unen. Kävelin tietä pitkin ja mun eteen ilmestyi musta hahmo. Mä huomasin, että se alkaa vajoamaan maan alle ja samassa hetkessä maan pinta oli mun yläpuolella. Mua alkoi ahistaa ja pelottaa ja näin vaan punaista kaikkialla. Ainoa asia, mitä mulle tuli mieleen siinä hetkessä, oli huutaa Jumalan puoleen ja heti sen jälkeen kuuluu lempeä, rakastava ääni. Älkää ottako häntä, hänelle on vielä tehtävä. Ja siinä hetkessä aloin nousta ylös. Kun mä heräsin tästä unesta, olin varma, että Jumala puhui mulle, koska en ollut ikinä kokenut niin todellista unta. Aloin heti soittaa mun tekemään biisiä, jossa lauletaan Hän kyllä tietää, kuka lähtee ja kuka jää. Heti siinä hetkessä tipahdin polvilleni ja aloin itkemään. Pyysin äitiä rukoilemaan mun puolesta ja tunsin vaan täydellistä rauhaa mun sydämessä. Kaikki se pelko, ahdistus ja stressi, mitä oli sairaala ennen ja sen jälkeen, tuntui, että se kaikki olisi pyyhitty pois. Mä tiesin, että oli täyskäännös mun elämässä ja olin löytänyt sen totuuden, mitä olin koko ajan etsinyt. Kun mä sain tuntea Jumalan läsnäolon ja tiesin elämäni Jeesuksen kanssa, mä aloin vaan huomaa, että rukouksen kautta tuli vastauksia mun elämään. Konkreettisin niistä oli, kun mua pyydettiin Keuruulle nuorten tapahtumaan. Pari viikkoa mietin, että miksi menisin sinne, mut sit mulle tuli mieleen Raamatun kohta. Siinä kehotetaan etsimään ensiksi Jumalan valtakuntaa ja vanhurskautta, niin kaikki teille annetaan. Mä lähdin sinne pelkästään sillä asenteella ja sit yhtenä iltana tapasin mun nykyisen vaimoni. Kaiken tämän jälkeen asiat alkoi vaan loksahtelee paikoilleen ja huomasin, että aloin vapautua Jumalan avulla monista asioista. Mä opin päästää irti katkeruudesta ja antaa anteeksi ihmisille, jotka oli mua satuttanut. Myös alkoholi, rööki, irtosuhteet, pornoriippuvuus ja valehtelu oli sitonut mua pitkään ja pääsin niistä vapaaksi. Mulla on entistä läheisempi suhde perheeseen ja oon saanut hyviä ystäviä ja seurakunnan, jossa voin olla just semmonen kuin oon. Herään joka aamu kiitos ja ylistys mun sydämessä, koska mä tiedän mistä mut on pelastettu ja minne oon menossa.